No niin, iltaa. Mä tuossa hetki sitten katselin ennen sitä mä teen yhden jutun. Mä katselin tuossa äsken PS Store. Eli että mitä siellä olisi pelejä, siellä olisi ollut Resident Evil 5, sitten olisi ollut, niin se olisi ollut 4 ja 5 ja 6, ne olisi maksanut 19 euroa olisi ne maksanut. Niin mä olisin kato voinut sitten ostaa semmosen, mutta sitten mä ajattelin, että mä en osta mitään peliä. Niin mä säästin siinäkin, että mä ostakaan nyt peliä. Tommosta ja sitten laitoin ton tabletin nyt tohon latautuun. Tää näppäimistö on ollut loistava muuten. Tää näppäimistö, mikä mulla tässä nyt on. Tää on muuten ollut loistava, mutta tossa on Ö ja Ä. Niin mä en saa niitä käyttöön millään. Ei ota Ötä eikä Ätä käyttöön millään. Ja sitten toi plusnappi tossa ei toimi. Tuolta pitäisi tulla toi plussa. Niin täällä. Tässä jossakin tulee toi kauttamerkki, mikä tossa seiskan yläpuolella tossa toi kauttamerkki, eiku 5/5 tai 4/7 mikä 7 yläpuolella näkyy tuo merkki, niin se tulee sitten. Muuten tämä toimii ihan loistavasti, pystyy kirjoittamaan ihan hyvin, mutta kun mä en saa tätä äätä enkä öötä enkä ääkirjainta millään tulemaan, tai jos mä Wordia käytän, niin ei toimi noin kaksi kirjainta, en tiedä mistä se johtuu. Sitten tässä on toi hiiri. Hiiri on tässä ja tuossa on kaksi nappia, niin kuin hiiressä on tässä. Ja tässä on hiiren paneeli, tämä hiiri liikkuu tästä ja ihan, muuten ihan loistava. Ja sitten tää lähtee, tää magneetilla tää tabletti tässä, niin ei tää tabletti, kun tää näppäimistön saa tästä magneetista pois. Jos mä otan sen tästä pois, niin se lähtee magneetilla tää tabletti tässä. Näppäimistö! Mä saan jätettyä näppäimen kotiin, jos mä en halua näppäintä käyttää, niin mä voin ottaa vaan tän suojakuoret, missä tää on tää tabletti kiinni, niin missä tabletti onkin tässä suojakuorissa, niin sen voin ottaa messiin. Pelkästään sen sitten messiin ja tällaista. Semmonen olisi toi on ihan loistava, muuten ihan loistava, toimii ihan loistavasti täältä muuta, mutta se on kaksi näppäintä. Mä en ymmärrä mistä toi johtuu, että toi Ö ja Ä kirjaimet ei toimi. Mä en löydä niitä mistä, mä en saa niitä mistään. Onko se tabletti, tää on tehty, mä en tiedä miksei sen löydä niitä, mutta sit jos painetaan täältä että tulee noi tabletille näppäimet, niin sit mä saan vasta ne ööt ja äät tuolta tulemaan sitten, tolla toimii, mutta muuten mä en niitä saa toimia, en tiedä missä se johtuu. Mistä se johtuu sitten ja tämmöstä. Oh. Tällässä tähän sun, niinku tälle maanantaille ja voisin sanoa vielä loppuun tähän, että kaikki on mennyt ihan loistavasti. Kohta tässä otetaan verenpaineita ihan just, että päästään suihkuun. Kello on 7 jo, että mä pääsen iltakahvia keittää. Ja tämmöstä, niin ensiksi, ennen kuin sitten sitä, mä en tiedä mikä tää on. Katsotaan tämmöinen paketti tähän alkuun, ennen kuin mä mittaan verenpaineita. Ja mä lähden niitä kohta mittaan näitä verenpaineita. Ja tämmöstä. Ja se pizzatarina on semmoinen, että mä voitin, kun mä 36 euroa maksoi toi. Mä sain 3,70 € sain rahaa. Sen mä kaikki tumppasin pelikoneeseen ja voitin sen verran rahaa, että mä sain ostettua pizzaa. Ehkä ei olisi pitänyt kuin säästää rahat. Eikä ostaa pizzaa, se maksoi 9 euroa. Pizza, mutta nyt mulla on pizzakintio täynnä. Yritän olla sillä, että en mä osta pizzaa enää. Mä ostan kaikkien muuta ja kolmas lihaton lokakuun päivä on menossa. Ja loistavasti menee lokakuun lihaton päivä. Ei tee yhtään mieli pizzaa. Ei ole tehnyt mieli yhtään pizzaa oikeastaan yhtään ja tällaista. Onko täällä mitään kirjettä? Ei täällä ole mitään kirjettä oo. Ei oo kirjettä. Aika jännä, että tällaisessa paketissa ei oo kirjettä. Mutta ainoa tässä on oikeat osoitteet.
Kaksi kertaa on mun nimi laitettu. Kaksi kertaa tässä on nimi ja osoitteet on oikein ja Lempaala, Pirkanmaa kanssa, tässä on kaikki ja sitten en tiedä mistä tää on, onks tässä post, tää on jostakin tullu, en tiedä mistä ja mulle ei sano yhtään mikä tää on, niin pientä tekstiä, että tästä ei saa selvää yhtään. Tää on niinkun Goods word. Juu, ei kun mikähän tää on sitten. King James versionin kirja, että tää on joku tällainen. Mä en tiedä tästä kirjasta yhtään mitään, että mulle ei sano mitään mikä tää on. Tällainen kirja ei sano mulle yhtään mitään. Tällainen sieltä nyt putkahti sitten. Kiitoksia nyt jollekin tällaisesta. The Holy Beach, tai jotain. En minä tiedä tästä kirjasta yhtään mitään, mikä tää on, mutta King Jane, tossa sanotaan, ei se näy nyt teille, sitten laitetaan valo teille, että näette vähän sen, tai jotain. Noin. Tämmönen King James, tällainen kirja, tää nyt on World, tossa on toikin teksti. Tämmönen kirja tää on sitten, ei sano mulle yhtään mitään, mikä kirja tää on. Kiitoksia jollekin kirjasta englanniksi, ja tässä on niinku, jos tätä kirjaa lähtee katteleen, niin mä en saa tästä ei saa mitään. Juddes, ei kun tää on, onks tää number, tässä on nää päivä, viikonpäivätkin, ja koitetaan tästä ensin, tästä otetaan tota toi, ei tästä teksti, tästä ei saa mitään selvää, tää on tästä pientä pränttiä tää on, ei tästä oikein saa mitään. Mitä, onks tää joku hengellinen kirja vai mikä tää sitten on, mutta ei tästä mitään selvää saa. Selvää ei saa, niin tällainen kirja meikäläiselle putkahti tällaisessa paketissa. Kiitos nyt jollekulle sitten tällaisesta. Ja onks tää tullu... En tiedä, onks tää jostain ulkomailta tullu, mutta ulkomaan teksti tässä, että kuka les... Ei tiedä yhtään mistään, mutta kiitoksia nyt tällaisesta. Ei muuta kuin... Nyt meikäläinen lähtee niitä verenpaineita mittailemaan, mutta iso nyt kiitos tommosesta kirjasta. Ja lähdetään nyt niitä verenpaineita kohta mittaan tässä. Ja... Tämmöstä. Ei muuta kuin... Tälläin meikäläisen maanantai on mennyt tossa. Ja mennään kattoon tästä vielä yksi juttu tästä. Ennen kuin mä alan verenpainetta mittaamaan ja pääsen suihkuun ja sitten pääsen juomaan kahvia, niin meikäläinen ajatteli tosta ottaa pienet chastikit otan tosta ja sitten tota jommalla kummalla noista pizzalla tai tällaisella, ehkä pizzalla voisin maistaa, että tästä pizzalla vedetään tosta muutamat tommoset olympus. Justikin levitettä tuohon ton päälle ja syödään naamariin. Ja sitten vedetään noi verenpaineet ja mennään suihkuun ja sitten vedetään iltakahvit. Mä voisin vielä laittaa täältä paperia tänne valmiiksi ja kahvit valmiiksi, kun mun pitää ottaa täältä uusi kahvipaketti käyttöön, kun tää loppuu kahvit, niin mä joudun täältä valitteen täältä sitten. Mitä kahvia mä vedän nyt naamariin, niin tota... Pitäisikö ottaa jotain erikoiskahvia, mä vittis Kulta-Katriinaa tai muuta, niin mä ajattelin, että jos sit lähtis testailemaan. Kahvi, testi. Joo, tällaista voisin testata tossa kohta ja voisin kaataa sen tohon ehkä tänne. Ja lähteä testaamaan ja putsaan, ja sitten mä putsaan ton... tää pitää huuhdella, tää on aika ryökäisen näköinen, huuhdellaan tää, että saadaan puhtaat uudet kahvit tohon, niin kohta tulee varmaan kahvitestiä. Niin mä veikkaisin, että tolla mennään tällaisella kahvilla. Lähdetään testaamaan tässä kohta kahvin laatua. Kiitos lahjoituksesta ja lähdetään testaamaan kahvia. Leikataan tää pää auki tosta, kun tossa lukee, että leikkaa saksilla tästä. Paketti auki.
ja lähdetään testaamaan kahvia sitten seuraavassa videossa sitten, kun on tullut suihkusta ja mitannut verenpaineet, niin joo, sillä aikaa kun te tätä videoa sitten kattelette rauhassa, niin meikäläinen varmaan on testaillut kahvit tai sitten testaillaan kahvit ja mennään suihkuun, niin sillä aikaa kun mä oon suihkussa ja mittaudun verenpaineet, niin te saatte katsella tällaista videoa tässä sillä aikaa. Mä laitan sen tuleen sitten, että mä ootan, että se lähtee tuleen teille, ja sit menen suihkuun ja verenmittauksia, ja rupeen kahvia tossa, ja tommosta. Niin hyvin meni tää alkupäivä tosta kurssin suhteeksi, ja meinasin vähän myöhästyä siinä, kun lähdin vähän sen sillä, että kävin viemässä ne kuset sinne Lapraan, niin siellä oli jono jonkun verran, niin siinä vähän kesti. Muuten olisin ehkä kerinnyt ihan hyvin, mutta muuten meni ihan läppärästi. Ei haitannut pikkusodin myöhäiseen pahasti, mutta näin meni, että hyvin pääsin mukaan. Ja tämmöstä tällä kertaa. Nyt mennään mukavasti eteenpäin. Hymyillään. Kohta saan kunnon kahvia. Yeah. Kahvia ja sitten ensiksi maistetaan tällaiset ja kohta lähdetään sinne suihkuun näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.